Paljonko asuntosijoittamisella oikein tienaa? No ainakin tämän kellon verran. Ei vaan. Asuntosijoittamisessa tuotto koostuu kahdesta eri komponentista. Meillä on vuokratuotto ja arvonnousu. Ja nyt mä kerron esimerkin hypoteettisesta yksiöstä kasvukeskuksesta, joka maksaa noin 55 000 euroa. Vuokraa saa noin 500 euroa ja sen lisäksi sulla on hoitovastike siinä noin 120 euroa. Tällä sulla jää kassavirtaa siitä kohteesta ennen mitään lyhennyksiä ja korkoja niin 380 euroa. Vuokratuoton lisäksi arvonnousu voi tuoda sulle merkittävästikin lisää tuottoja, mutta se on aina spekulatiivista. Ja jos sä käytät lainaa asunnon ostamiseen, niin silloin sä voit saada oman pääoman tuoton nousemaan merkittävästi. Eli esimerkiksi tässä kohteessa, jos sä ottaisit 70% lainaa pankista, noin 3% kokonaiskorolla, niin tällöin sun oman pääoman tuotto nousisi jo 20% tuossa hankkeessa. Eli paljonko tienataan, se riippuu hyvin paljon strategiasta ja siitä, miten sä rahoitat ne kohteet. Me Flatilla otetaan noin 70-80% lainaa kohteisiin tyypillisesti, jotta homma pysyy järkevänä ja ennen kaikkea tuottavana. Laita Flatti seurantaa, jos asuntosijoittaminen kiinnostaa.